was out drinking, looking for the next thing. I couldn't really settle down. Always on the run, I didn't want to slow down. But baby, then you came. Shofalani, do-do-do-do-do, Shofalani. Nunchi, oi, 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 kohta hän lähtee. Tervetuloa tälle videolle. Mä oon Laura. Jos ensimmäistä kertaa katsot tätä mun videota, kattokaapa. What is this? Ja sitten. Mitä ihmettä? Joo, no niin. Mä oon excuse the mess. Sillä on vähän suklaata ja eräällä alkoi menkat ja hän on syönyt suklaata tässä nyt hyvin, hyvin paljon. Jee, okei. Tänään mä ajattelin, itse asiassa mä ajattelin tehdä semmoisen pitemmän, niin kuin, että mä kuvan tänään ja huomenna ja varmaankin perjantaina, koska nyt pitäisi olla keskiviikko. Ja mä oon menossa tänään käymään mun... Mä haluan sanoa, että sedän luona. Se on muuttanut Ouluun. Niin mä menen siellä käymään, kun mun äiti ja sitten sen sisko on siellä myös. Ja se sattuu sopivasti olemaan lähellä Oussia, niin mä käyn siinä sitten. Mulla on... Mä en kestä oikeasti ihan. Siis se on niin siinä konttausasennosta aivan uskomatonta. Okei, eli se on ihan lähellä siinä verikokkeita, niin mä käyn siinä verikokkeissa pikaisesti. Ja sitten Sofialla on tänään vielä tuo semmonen niin kuin neuvola, mutta semmonen niin kuin, vähän niin kuin painokontrolli ja semmonen kasvukontrolli. Ja käydään siellä. Ja en mä muista enää. Anyway, käydään siellä verikokkeessa ja neuvolassa. Ja niin, mun pitäisi mennä kohta sinne suihkuunkin. Mä yhden bussin lupasin nousta, kello on nyt jotakin 10. Mutta ajattelin ottaa joulukuusen pois. Mä joitakin noita joulujuttuja ajattelin vielä hetkeksi jättää. Mutta pikkuhiljaa alan niitäkin ottaa pois. Mä oon aina sellainen ollut, että musta on kiva koristella. Mut sitten mä oon tosi aikaisin ottanut aina kaikki koristeet pois, koska mulla alkaa ärsyttää. Mä en halua nähdä niitä enää ja mä haluan siistin ja semmosen kodin, joka ei ole täynnä. Ja vaikka tuo kuusi on ihana, niin se on tossa pikkusen tiellä. Sofia, apua. Ei saa ottaa sitä. Niin kuusi on ihana, mutta se pikkusen vie tilaa ja Sofia on alkanut siitä nyt olemaan vähän kiinnostunut. Mikä ihme tuossa? What does that mean? I don't understand. Mun pitäisi myös siivota. The story of my life. Tää on nyt mennyt tämmöiseksi, että mä en enää tiedä mitä mä puhun, mutta joo. Lähdetään ehkä suihkuun tässä kohta puoleen.
oon yrittänyt tässä vähän siivota ja laittaa tätä kotia ja laittaa sillä lailla, että kun lähetään, niin robotti-imuri saa lähteä täällä uiskentelemaan. Mutta Sofialla on nyt vähän harmitusta ilmassa. Mä ajattelin, että mä puen vaatteet sille ja me lähdetään tuohon ulos. Mä yritän saada sen nukkumaan. Ja mä yritän pikkusen tehdä ehkä lumitöitä, vaikka siellä kyllä tulee lunta koko ajan, mutta... Joo, Sofia äiti tietää kulta, niin. Mun pitäisi vielä vaihtaa vaatteet, mutta... Mä en tiedä, onnistuuko se? Suostuuko hän vaatteiden vaihtoon? Ja lähen ulos. Mulla on niin kuumakin jo, että aivan tulin tänne meidän makuuhuoneeseen, niin katsotaanpa mitä. Varmaan mä laitan ne tuohon. Tyytyväinen. Niin mä vaihan jonkun paijan ja laitan. Niin. Ei, joo. Niin mä lähden ulos. Kotona ollaan vihdoin ja viimein. Verikokkeet meni hyvin ja verikoearvotkin oli hyvät. Elikkä sen suhteen ei ole enää hätää. Ah, mun kaveri tuli. Ja Sari tuli meille. Ja mitä sitten? Neuvolassa kaikki oli hyvin. Otettiin Sofian kanssa influenssarokote ja chillai. Mutta mun kaveri tosiaan tuli. Mä aikoin, että mä olisin tässä selitellyt teille kaikennäköistä turhanpäivästä. Mutta hän tuli, niin mä menen häntä... Oho! That's harsh. Menen häntä vastaan ja me todennäköisimmin näemme sitten huomenna. Joten, hyvää iltaa kaikille! Nyt on siis torstai ja oh my god, mä oon ihan järkyttävän väsynyt. Mä oon hyvä Sofia. Itseäni saan syyttää, oon valvonut pari yötä, kun oon kattonut TV-ohjelmia. Niin kulta. Voi että. Ja käytiin mun kaverin kanssa kahvilla. Ja Sofialla oli aikamoinen huono mieli tuossa sitten kotimatkalla. Se kun on tietenkin, kun se on nyt oppinut tietenkin liikkumaan, niin se ei sitten niin kauaa kuitenkaan viihdy tuossa rattaissa. Ja mä en nyt tiedä, onko se siitä influenssarokotteesta vai onko sitten tuo hampaita tulossa vielä. Se toinen siihen viereen, kun se on nukkunut vaan 20 minuuttia, puoli tuntia päiväunia. Nyt nukkunut 3 päiväunia, että se on herännyt joskus 3 aikaa. Ja mä en tiedä, että annanko mä sen olla vielä hereillä vai nukutanko mä sen uudestaan. Vai mitä mä oikein teen. Mutta sillä oli vähän surkunen mieli nyt siellä rattaissa. Hän ei oikein viihtynyt siellä. Hyvää. Hyvää. Hienosti. Hyvää kultaa. Ja ei sitten oikein nyt jaksanut syyä, ei ollut siitä syömisestä niin kiinnostunut, vaikka siitä on jo aika pitkä aika, kun edellisen kerran sai ruokaa. Niin. Vähän ärsymyttää. Niin. Mä jatkan hänen kanssa. Mulla on edelleen joulukuusi pystyssä. En ole vielä saanut sitä otettua. Katsotaanko Sami tulee kotiin, että saanko mä sitten koristeita vähän otettua. Mutta nyt Sofia selvästikin haluaa huomiota ja haluaa olla lähellä ja leikkiä yhdessä. Niin minä aion hänen kanssaan jatkaa tätä iltaa.
tiedättekö, sen quotein, missä sanotaan, että show God your plans, ja sitten he will laugh at them, tai jotakin muuta vastaavaa. Jotakin tämmöistä. Kello on kohta 2 perjantaina, ja jo 6 on alhaalla. Sen on saanut nyt tässä aamupäivällä tehtyä, mulla meni 3 tuntia sen kanssa, mutta se on kuitenkin onneksi tehty. Ja niin kuin huomaatte, niin mä oon ihan älyttömän räjähtäneen näköinen. Mulla on likaiset hiukset, mulla on joku tämmönen hyvin epämääräinen ponnari, joka lähtee irti. Näin. Ja sitten mulla on luumusosetta täällä jossain ja hammastahnaa. Ja mä showfailin kanssa oon täällä touhunnut. Sillä on mä en tosiaan tiedä, että onko nyt, että on tulossa hampaita. Mä oon ostanut sille tämmösen muumimarakassin. Niin. Hampaita tai jotakin, mutta se on tosi huonosti nukkuu. Nukkuu taas 1.5 tunnin päiväunia. Ja musta tuntuu, että mä oon aivan itse niinku tööt. Ja mä oon niinku ihan dingelidong. Noin. Aha, ja nyt se yrittää kiivetä tässä mun jalan yli. Ja jotenkin mä niinku... Mun suunnitelma oli, että mä olisin kuvannut tosiaan monena päivänä, mutta nyt... No onhan mä siis kuvannut monena päivänä, mutta tää on nyt vähän tämmöstä. Niin kuinka. Aha, sääkö haluat nyt justiinsa? Sääkö äiti... Ai, sä haluat sitä katsoa. Tosi. Katsokko? Et katso. Niin... En mä muista enää, mitä mä äsken sanoin. Niin, joo, mun tarkoitus oli siivota tänään, koska meillä on huomenna on siis uusi vuosi, ja meidän kaverit tulee tosta tien toiselta puolelta tänne meille. Ja niillä on vähän Sofia vanhempi oleva poika, ja se on oppinut nyt sitten, tai on jo jonkun aikaa osannut niinku kiivetä, ei kiivetä, kun siis nousta seisomaan, niin mä ajattelin, että mä otan kaikki sellaiset pois, mitä se voisi vahingossa ottaa, jotka ei ole hänelle hyväksi. Elikkä joulukuusi. Ja sitten muutenkin noita jotakin koriste-esineitä ajattelin tuolta ottaa pois. Mä itse asiassa ajattelin, mä en tiedä antaako Sofia mun nyt tästä lähteä, mutta mä tilasin 2 kirjaa, jotka mä aikoin antaa niinku itselleni ja sitten Samille ja mulle joululahjaksi. Mä en tiedä mainitsinko mä ehkä jossakin. Sofi. Mikä lelu me otettais? Niin, mikä lelu me otettais? Oh. Ottakaapa ihan pieni hetki, katsotaan. Sääkö lähet sinne? Tuota ei voi ottaa. Niin. Haluatko sä tämän? Nami! Niin, tilasin 2 kirjaa. Mä tilasin tämän, Good Vibes, Good Life. Ja tää on How Self-Love is the Key to Unlocking Your Greatness. En tiedä oikein, mitä tämä sisältää, tämä kirja. Kaikkea hyvää, toivottavasti. Jos muuten ihmettelette, että miksi, mä en tiedä näkyykö se oikein, tämä silmä on, okei mä hieroin sitä äsken, mutta se on vähän tummempi, niin Sofia botkas mua viime yönä, kun mä olin nukuttamassa sitä, niin suoraan tähän mun silmään, se on ihan älyttömän kippeä, niin mä sain tämmösen mukavan potkun. Toinen kirja, mäpä käyn sen hakkeen, ihan pieni hetki. Toinen kirja, jonka mä tilasin, on tämmöinen. Bucket list pareille ja 250 asiaa, jotka haluatte kokea yhdessä. Ihan vaan huumorimielessä mulle ja Samille. Ja tässä oli jotakin ihan hauskoja. Mä nyt joudun laittaa mun kameran tällä hassusti. Se varmaan vähän kaatuu, mutta pysyisikö se noin?
No. Niin, tässä oli jotakin ihan hauskoja. Hän haluaisi hirveästi tuota kameraa koskettaa. Ja ulkona tulee lunta hirveästi. Niin. Tulee. Tämmönen hauska on mun mielestä, että liimatkaa parisuhteenne parhaat kuvat albumiin ja keksikää joku kuvaan sopiva kuvateksti. Se voisi olla ihan hauska. Ja tämmönen, että tämä oli mun mielestä tosi hauska, mä en tiedä suostuuko Sami tekemään tämmöstä, mutta pankaa talo ylösalaisin. Menkää käymään ystävienne luona ja koettakaa kääntää heidän asunnossaan mahdollisimman monta esinettä ylösalaisin ennen kuin he huomaavat. Sofia nyt on niin kiinnostunut tästä kamerasta, että mä alan tässä touhua jotakin muuta. Hänen kanssa jotakin ja kokeilen täällä siivota, jos mä saisin aikaiseksi. Joo, äiti tietää. Niin, jep! Nyt mä aion lopettaa tämän kuvaamisen tähän. Mä ehkä huomenna kuvaan meidän uutta vuotta, mutta meillä on tosiaan ne kaverit tulossa tänään, tai siis huomenna meille, niin mä en oikein tiedä, että mitä mieltä he on siitä kuvaamisesta, niin pitää katsoa, että miltä se tuntuu. Mutta tällainen on ollut muutama päivä mun ja Sofin kanssa. Aika tällaista kotipainotteista. Tänään on satanut ihan hulluna lunta ja on tullut niin paljon lunta, että ei oltaisi päästykään mihinkään, kun rattailla on varmaan ollut aikamoinen tuolla kulkee. Niin minä lopetan tähän. Mä toivon, että mun silmä ei pahene tuosta. Ja mä kiitän teitä, että olette kattonut mun vlogin. Mä toivon, että olette tykännyt. Ja me nähdään taas sitten keskiviikkona.